Ja numero 5 siis Keijo Kopra. Hänen suorituksensa alkaa olla loppuvaiheessa jo. Tarkkaa on. Puoli minuuttia vielä aikaa. Eli syytä lähteä kohti mittauspistettä ja aikahan päättyy siitä, kun vati irtoaa puhallusputkesta. Noin. Aplodit. Keijo Kopra. No niin, ja nyt alkaa sitten Heikki Punkarilla se ratkaisevat vaiheet. Ei muuta kuin kannustusta, hyvä yleisö. Ensin palloksi ja sitten vati alkaa siitä muodostua. Ja tosiaan Heikin ennätysvadilla leveyttä 66,6 senttiä. Ja mitta tulee kapeimmasta kohdasta, eli vaikka vati olisi kuinka iso, mutta se mitataan irroituskohdasta pillin siitä tyvestä sitten kapeampaan kohtaan. Ja noin lähtee Heikki sitten mittauspisteeseen. Yleisö kannustaa mies, joka itse pyörittää pikkasen päätään, mutta ihan hyvältähän se näyttää. Mikä on mitta? Keijo Kopra pitää kärkipaikkaa 612. Numerolla 7. Ruude Östby. Mustassa päivässä täällä on myöskin aloittanut saman aikaan kuin Alma Jantusen. Tehtävä lähenee ja sitten viimeisiä minuutteja. Täällä tässä kurkkaamassa paljon on vielä aikaa jäljellä. Minuutti 15 sekuntia vielä aikaa. Joo, ei muuta kuin kannustusta vaan.
Rude Östby, han kommer från Hadeland, Lasvere, Norge. Ja hän on työskennellyt Hadelandin lasitehtaalla vuodesta 1986, ei aikaisemmin osallistunut tähän kilpailuun. Syntynyt vuonna 1968, eli mies täyttää tänä vuonna 40 vuotta. Alma Jantunen saa lautasen valmiiksi, mittamiehet paikalle. Viimeiset sekunnit. Ja täältä tulee ohjeita, että ota rauhassa vaan. Mikael Erlandsson tulee irrotuspisteelle ja hyvännäköinen lautanen hän siitä syntyy. Noin ja aplodit Mikael Erlandsson. Bra insats. Ja katsotaan, miten 5-7-10 tässä vaiheessa sijoittuu. Sehän on kolmos paikka. Keijo Kopra aina toistaiseksi yli 60 senttisen lautasen tehneenä. Joel Todd tulee jo mittauspisteeseen. Katsotaan kellosta, paljon on aikaa jäljellä. Ja kun tuloksia tuossa katsoo, niin se nyt voi ihan suoralta kädeltä sanoa, että tällä hetkellä vitosella jos alkaa, niin jatkopaikka on joka tapauksessa varma. Ja kyllä aika moni varmasti nelosella alkaneestakin jatkoon menee. Ylättyjä suorituksia toistaiseksi 6 kappaletta. No niin, ja kannustusta Erik Smedsrud. Ollaan vieraskoreita. Vääntää. Neljäkymmentä sekuntia aikaa jäljellä. Noin aplodit, Erik Smedsrud. Eli näin on kilpailun ensimmäinen osio käyty. Keijo Kopra puhasi ja taiteili suuremman lautasen 612, sitten Kari Alakoski 598. Ja kolmas taitaa olla Matti Väisänen 578.